Moikka! Tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me käsitellään LS3:een liittyvät koneistustyöt, mitkä tehtiin tuolla Lahden kansityössä. Ja mä en oikeastaan kerro niistä sen enempää, vaan he saavat itse kertoa, mitä ne on siellä tehnyt ja mitä kaikkea pitää ottaa huomioon. Niin mennään Lahteen katsomaan, että mitä on tapahtunut. Ja hommat menee eteenpäin. Tervetuloa siis mukaan! Nyt saavuttiin tänne Lahden kansityöhön, joka onkin täällä Lahdessa. Olisiko kukaan vaan saanut arvata nimestä päätellä. Elikkä tää on täällä Sopenkorvessa ja täällä on tosiaan ollut toi LS-lohko. Ja nyt tää on kiinni, mutta omistaja tulee meitä varten tänne vähän selittämään, että mitä on tapahtunut. Tuossa toi Jaska soitteli mulle eilen ja juteltiin työjuttuja. Tää, mikä järjestää näitä Fun for Run juttuja ja mitä te vielä siinä teette? Lähtekää menemään! Sano, että voisit tehdä niin joskus jakson, että missä olet ajoissa. Ja eikä aikaakaan, kun tämä voisi jopa onnistua, koska sovittiin 7:00 tänne tapaaminen tänne Lahden kansityöhön. Ja kello on... Näkyykö tosta? 18.27, eli mä oon 1/2 tuntia ajoissa. Eli Jaskalle terveisiä, että onnistuin. Nyt mä oon ajoissa, kerrankin. Mut mä rupean järkkäillä tässä näitä kuvausvehkeitä, niin oottelen, kun muut asianomaiset tulee paikalle. Morjes. Morjes. Meikä oli aikaisemmin. Terve, mä ajattelin, että Niko ei oo kyllä koskaan. Tero on siistimysvaatteinen, Tero oikein. Eikö me olla jostain 90? 30 vuotta. Niin. 30 vuotta on jo. Mä oon vähemmän aikaa täällä ollut tässä. Okei. Okay. Elikkä on jonkunmoinen näkemys siitä, että miten näitä moottoreita niin kuin koneistetaan. Joo. Minkälaisilla laitteilla tätä koneista? Voiko niitä tulla katsoa, että minkälaiseen tuommoinen kone menee? Onko tää laite, missä... Eli tää on porakone. Eli tässä suoritetaan poraus. Joo. Oliko tuossa lohkossa, niin pitikö sitä porata vai? Ei, sitä ei porattu, vaan siinä suoritettiin hoonaus tämmöisen sunnanin hoonauskoneella. Eli kivillä poistettiin materiaalia, koska tavaraa otettiin sen verran vähän, että ei ole järkevää porata. Niin, eli se oli kulunut jo niin paljon, että siitä ei tarvinnut niinku porata. Joo, eli siinä oli niin pieni se työstövara. Eli siinä oli 12,5 sadasosaa oli se, mitä poistettiin ainetta. Okei, eli ei hirveästi. Ei hirveästi, mutta kuitenkin sen verran, että saadaan se pytty niin kuin uuteen uskoon ihan, että... Ja tää on se kone, missä, joo, missä taika tapahtuu. Siinä tapahtuu taika, missä tehdään reikä kohdalleen. Okei. Mitäs siinä sen jälkeen sitten, kun se on käynyt tuossa koneessa, niin mitä sille sitten tehdään? No sitten menee pesukoneeseen ja pestää Siinä on upon... Siinä on iso kammiopesukone, eli luukku auki ja sinne ja siellä on 3 kilon paineella ja 80-asteinen neste, mikä pesee kyseisen kappaleen siellä ja joo. Puhdasta tulee. Vaihe sitten noille osille, mitä... No eipä siinä ole sitten... Kantaakseni sen mitattiin ja kiilotettiin. Oliko se miten mitoissaan, oliko siinä paljon armoja tai joutuiko siinä paljon tehdä? Ei muuta kuin kiilotus vaan, kevyt kiilotus vaan. Se on ihan kunnossa onneksi, ettei ollut mitään. Elikkä siihen menee sitten niinku stanulaakerit, vai kyllä, mitä se niinku... Niin. Kyllä joo. Ja kannethan mä hain jo aikaisemmin täältä. Aivan joo. Joo, ja kansi kun suoritetaan tasohionta, niin silloinhan sitä tulee niinku tämän näköistä pintaa silloin, kun se pinta vetästää suoraksi. Eli... Joo. Eli silloin saadaan nämä painumat, eli täällä tänne tulee yleensä painumia näihin kohtiin. Joo. Mikä on niin kuin tärkein kohta niin kuin kunnostaa tämmöisessä niin kuin palotilassa tämä kansi, että onko se niin kuin nämä reunat vai ylipäätään? No sanotaan nyt, että taso, pinta ja tietysti venttiilien tiiviydet sitten, että ne venttiilit on kunnossa. Että... Joo.
Että se on niinku pääasiassa ja kaikista tärkeä itse asiassa koko ajan, että se moottori toimii, että venttiilit pitää siinä. Niin. Että jos ne ei pidä, niin ne palaa sitten. Ja... Pitikö tuohon tehdä jotain työtä niihin kansiin sitten? Tai ne oikeasti vaan. Tasohjelmat tehtiin. Ja sitten niin toki tulee ne uudet venttiilijouset. Käydäänkö katsoa, että missä tämmöinen niinku hionta tapahtuu? Se on tuolla päin. Elikkä tällä koneella hiotaan. Joo. Siellä on tommonen iso... Siellä. Iso ropelli, joka pyörii. Siinä on teräpää ja siihen sitten laitetaan rautojen päälle vaan kiinni. Ja tähän asetetaan Juu. sitten kansia. Joutuuko näille tekemään sitten niin kuin aina eri kannelle jotain eri alustaa tai jikejä vai miksikä niitä sitten sanotaan? No joo, että... tämähän liikkuu täällä pöydässä. Eli näillä saadaan hollattua se väli, että saadaan se kansi tähän päälle. Lähes kaikki käy tähän niin suoraan ihan tämmöisenä, ettei tarvitse mitään rakentaa just niitä telineitä. Että... Okay. Mutta sitten on myös, että joutuu laittamaan kaikennäköisiä rautoja kiinni. Onnistuuko teillä muuten, tuossa oli viime jaksossa puhetta, tämmöisistä niin kuin öljytykeistä, öljysuuttimista, niin kuin esimerkiksi kaksi itse tämän lohkoon, niin onnistuuko teillä tämmöisten suuttimien niin kuin koneistus? Juu, se tilanteko, että niin, saa kiinni lohkoon. Niin. Kyllä. Mä en tiedä sitten, että miten se... Mä en ole itse nähnyt niitä suhteita. Niin, niitähän on monenlaisia, että niin, pitää toiset ruuvataan kiinni sitten ja toiset tulee sinne runkolaakerin alle. Joo. Mutta täällä onnistuu niiden teettämiset kanssa. Juu, kyllä niitä on tehty. Joo. Elikkä mikä tämän laitoksen nimi on? Tää on ihan niin, tämmönen vertailuvaaka. Vertailuvaaka nimeä. Juu. Tää on just ihan virallinen tähän... tasapainotukseen. Joo. Saa vähän niihin järjellä. Niin, kun näkee vähän. Elikkä onks tää on ihan itse asiassa tällässä kyseinen veivi, mitä tota... Joo. Elikkä se tulee siihen ja... Mitäs sitten, jos se ei oo painossa, niin mitä siinä sitten tapahtuu? No sitä se on ihan niin... tämmöstä käsin hiontatyötä, että... kevennetään täältä alhaalta... tai sitten täältä yläpäästä. Joo. Yritetään just saada gramman sisään niin saman painoiseksi. Joo. Tuo Jukka just käsitteli tätä asiaa viime videolla, niin se suositteli niin kuin tästä. Niin, näistä siitä, sanoikin juu. sitä, että monta koulukuntaa niin kuin on näin hiomiseen. Niin, että... Täältä voit tästä... pyöristää näitä niin, sivuja. Tuosta kun vähän niin se heikentää periaatteessa. Niin. Eihän näistä yleensä joudu niin, ottamaan paljon. Nämä on aika hyviä nykyään. Niin. Että jos paljon joutuu ottaa, niin sitten... Niin, niin sitten se on hankalaa jo. Joo. Laatu on aika paljon parempi. Niin, joo, se on onneksi. Niin näistä ei ihan hirveästi joutunut. Ei, nämä oli ihan niin kunnossa onneksi. Että se oli niin kuin hyvä saada. Pääsi tälleen niin kuin, vaan tarkasti. Joo. No on hyvä kattoa kuitenkin. Joo, no, tiedä, niin. tietysti. Niissä on aikamoisia heittoa. Mullahan oli niissä veiveissä jonkin verran. Joo. Ne ei ole aina ihan samaa sarjaa kuitenkaan. Niin, just näin. Katsotaan noin männät. Onko minkälaisia kokemuksia näistä Diamondin männistä? Että onko... Nämä on ihan huippuluokkaa. Vähän tyyrimmät, mutta näitä hän käyttää. Oliko näille, pitikö näille tehdä yhtään mitään? Ei, ei näille tarvitse. Onko noin niin kuin, mitattu paino tai mittaako ne vai miten se niin kuin, nyt näkyy? Kyllä mä vertailin näistä painot. Että et painot on juu, niin... ei tarvinnut. Niin... Joo. Nämähän on ihan niin huippulaatua. Onko teillä tuollaista tasapainotuslaitetta tuolle kampiakselilla? Löysin. Mitä tämmöisestä, niin kun se mitataan, niin oliko siinä ilmeisesti ollut heittoa? Ja jos siinä on heittoa, niin mitä siinä sitten tapahtuu? Että pitääkö siitä... No sitä se pitäisi niin alikokoon hioa. Miten sitten se, jos tasapainotetaan? Niin no, mitä se sit, mitä silloin se jos tasapainotetaan, niin silloin porataan tänne reikiä, eli jos joutuu näistä vastapainoista ottaa pois, niin se porataan, mutta yleensä sitten, jos ne on verrattu ne vanhat männät ja uudet männät, jos ne on saman painoisia, niin silloin se ei vaadi sitä tasapainotusta. Mutta sitten jos se muuttuu radikaalisti kaikki männät, kiertokangat, kaikki, ja ne on ihan eri painoisia kuin mitä ne alkuperäistä on ollut, niin silloin tämä tehtaan tasapainotus ei toimi silloin. Että silloin se täytyy niin kuin tasapainottaa se akseli uudestaan. Sitten. Joo. Mutta toi on nyt niin kuin tasapainos toi akseli. No joo, siinä on verrattu ne vanhat painot. Joo. Männät ja kiertokanget ja ne on niin kuin saman painoisia, niin silloin se ei tarvitse sitä. Joo.
Missä teillä on sellainen niin kuin tasapainotus, tai ne missä pystyy? No se on, se tasapainotus kun on täällä. Se on tämmönen masiina. Jos mä nostan siellä joku akseli siihen päälle. Minkä kampiakseli toi on? Tämä ihan mielenkiintoista. Tää on Isuzu pelletin. Neljäsylinterinen Eli akseli tulee tällä viisiin tähän kiinni ja sit se pyörii siitä ja nää vapautetaan, niin tää näyttää sitten epätasapainoisesti. Tuolla on liiketunnistimet, mitkä nappaa sen epätasapainon ja täältä sitten kertoo. Täältä löytyy sitten kojetaulu, mistä nähdään, että jos viisarit menee, tää menee 7 ja toi 7, niin nää asennetaan 7, niin tää näyttää silloin sen epätasapainon suunnan siellä. Okei. Ja toi sitten, mitä siinä sitten sen jälkeen tapahtuu, kun huomataan? Sen jälkeen suoritetaan poraukset tänne. Eli täällä on vanhoja porauksia, niin tuolta katsotaan astelevystä, että mihinkä kohti se antaa määräyksen, että mistä pitää tavaraa poistaa. Ja tällä porakoneella sitten porataan. Sanoitko se jotenkin syvyyden sitten kanssa vai jotain? Eikä, se on sanotaan kokemuksen myötä, että uudemmat koneethan ilmoittaa, niin, ilmoittaa ihan painonkin, että kun ne osaa laskea sen akselipainon ja sitten osaavat ilmoittaa sen, mutta tässä joutaa vielä ihan manuaalisti, että, mutta sanotaan, että 30 vuotta on painottanut, niin tietää suunnilleen, että ja tämähän pystyy sitten, jos sulla on monta samanlaista akselia, niin sä pystyt kalibroimaan tämän sillä viisiin, että sä pistät nyt painoa tuonne vahaan vaikka tuonne akseliin ja katot millä vahamäärän se menee tuohon nollaan keskelle, tämä piste. Jos sä tiedät, että toi liike on 10 rammaa ja sun pitää 5 rammaa sisään tehdä, niin silloin se 5 rammaa on tämä liike. Eli kyllä sen pystyy niin kuin laskemaan sitten, mutta ei ole tarviset yksittäiskappaleita, niin et se on yleensä noihin rallikoneet ja tämmöiset, mitkä on kovaa kiertäviä ja tämmöisiä, ja sitten vaihdetaan kytkintä erilaista ja vauhtipyörää, ja, tai sitten työstetään vauhtipyörästä, sorvataan tavaraa pois. Niin. Mikä tuommoisen niin kuin voi hajottaa sitten, jos ajatellaan normaalia autoa, niin tämmöisen kampiakselin tai kannen, niin mitkä on niin kuin ne tyypillisimmät niin kuin syyt, miksi hajoaa joku asia? No, kampiakselissahan on, että se siis laakeri leikkaa kiinni. Ja yleensä laakerivauriohan on kiertokangen laakeri. Onko se semmoiseen niin kuin laakerileikkaukseen jotain yleistä syytä? Tai ei periaatteessa. Siis öljyn puutehan on se, mikä aiheuttaa sen. Että täällähän meillä on tuossa Pemarin rautaa, mistä näkee. Täällä on vaurio. Eli kaula pitäisi olla samalla kiiltävä kuin nuo muutkin ja se on täysin musta. Niin siinä on lämmin ja toi on ehjä. Ja joo, ja tämä on hajalla sitten tämä. Eli nyt tästä kaulalta siirtyy öljy tänne kiertokangelle. Joo. Ja nyt se mä voin näyttää sen lohkokin sulle, mikä siellä lohkos on aiheuttanut sitten sen. Tämä on 3-litrainen BMW:n dieselimoottorin osa. Ja se on nyt keskeltä lähtenyt. Ja tuosta kun mennään vähän tänne päin, niin tuossa mulla on se lohko itse asiassa tässä. Ja täällähän on käynyt semmoinen ilmiö, että ne moittivat tätä BMW-konetta, että eli täällä on mustunut tämä, täällä on laakeri pyörähtänyt. Se on lähtenyt liikkeelle täällä se laakeri ja se on pyörähtänyt ja öljyreikä, mikä kuuluisi olla tuossa öljyreijän kohdalla, se on kääntynyt ja sulkenut täältä, niin täältä ei tule enää sitten tänne kampiakselille öljyä tähän kohti. Aivan. Ja sitten kun se ei tule tähän rungolle, niin se ei myöskään tule tähän viereiselle kiertokangelle. Joo. Ja siitä tulee sitten se kiertokankivaurio. Okei. Eli kanavat pitäisi olla aina auki ja öljy pitäisi kulkea siellä. Että suurin syy on kyllä, että vanhuuttaa tai sitten oikein likaiset öljyt. Mm. Sehän sen nitistää sitten sen laakerin sieltä. Niin, että ne öljyt on menettänyt ominaisuudet. Joo, siellä ei riitä se voiteluominaisuus, tai sitten sitä öljyä moottori kuluttaa ja sitä ei lisätä. Se kuumuu se öljy niin paljon ja sen ominaisuudet ei taas riitä sitten taas tuonne voitelupuolelle. Niin, vetistyy. Joo. Eli täällähän on tämmöinen, tuossa on hyvä esimerkki nokka-akselista.
nokka-akselin laakerista, kun... Elikkä tuossa. Pinta pitäisi olla tämmönen ja tässä on ehjää pintaa ja tässä on sitten ensimmäinen nokkalaakeri. Ja siellä on käynyt semmonen, että se on hirttänyt kiinni ja nokkaa ja pyörii ja sitten männät pyörii siihen vähän matkaa ja sitten lyö männät venttiileihin. Ja mites tommonen nyt, että onko tuossa mitään tehtävissä tämmöisessä asiassa? Tässä on semmoinen tehtävissä, että tämän voi hitsata, eli hitsata alumiinilla täytettä tähän ja samoin tänne ja sitten asetetaan tämä pukki takaisin ja kellotellaan ja koneistetaan tuo reikä mittaas. Onko teillä tommonen pora, millä sitten porataan? No, meillä on aarpora, millä me pystytään tekemään kyseinen työ ja sitten jos tämmöinen yhden korjaus tehdään, niin se tehdään sitten jyrsin koneessa ihan. Että aarporaansa meillä on tuolla takahallissa, eli tässä on aarpora, eli tämä masiina, että jos otan vielä tuon, niin siinä on automaattisyötöt ja... Tämä on aarpora. Joo, eli sylinterilohko tulee tähän kiinni ja tällä karalla sitten tähän tulee terät ja Sillä koneistetaan sitten runkolinja mittaus. Onko tässä jotain erikokoisia teriä, mitä tähän siinä on säädettävät sen terät ihan, että siinähän ei ole sen kummoisempaa terää kuin tämmönen terä vaan. Joo. Elikkä terä tulee tänne kiinni ja näin ja tässä on lukitukset ja tuolla on säätö, millä saa nostettua ja tämmönen mittalaite, millä säädetään se terä. Että täällä on mikrometri ylhäällä ja tuossa on viisarit, mitkä näyttää sitten terän säädön siinä. Se saadaan ihan sataselleen kohdalleen kyllä. Niin tuolla katsotaan sitten se. Joo, sillä säädetään se terä ja sitten linjahoonaus suoritetaan sitten. Tällä terällähän työstetään sillä viisiä niin kuin lohkon puoli, sylinterilohko nimenomaan, että sillä mennään semmoisen 500-10 mittaan, eli pieneksi. Jätetään se terällä se säätö ja koneistus. Ja sitten hoonaamalla tehdään tuolla... Ai se viimeistely. Joo, sillä tehdään se viimeistely, niin se saadaan se jälki. Mulla on itse asiassa tuolla yksi... Voidaan näyttää siitäkin vielä, niin saat näyttää siitä. Niin, eli tässä suoritetaan hoonaus sitten. Ja siellä on sitten tämmöiset karat. Nämä on ohjainkengät ja tässä on itse kivipää, mikä... Onko tässä nyt jollekin kuorma-auton vai... Tässä on B8 lohko tehty tällä karalla. Joo. Viimeksi, että... Eli lohko tulee tänne kiinni. Ja kara työstää näin päin siitä ja... Tässä on moottori, millä sitä liikutellaan tai pyöritetään tuota karaa. Että... Okei. Se on sitten aika tarkkaa hommaa tuon kannen poraaminen, että kun siinä on niin pieni ja pitkä se reikä. Että... No niitä ei kannata tällä tehdä, että ne tehdään, eli alumiinia pystytään tekemään niin hyvän jälki ihan terälläkin. Eli joko jyrsin koneesta tai sitten tossa. Että mutta niin kun lohkon puolelle ei kannata ruveta terällä tekemään, että huonommalla saadaan tarkempi ja parempi jälki ja sileämpi nimenomaan, että se laakeri pysyy siellä. Mites sitten, kun tämmöisestä tulee tätä lastua aika paljon, niin mitä siinä sitten tehdään sen jälkeen, kun tämä on niin kun porattu, että saa ne lastut pois sieltä? Niin se on vaan kanavat läpi rassilla ja sitten pesukoneeseen ja paineilmaa perään. Ja... Joo. Robot pitäisi kaikki irrottaa aina sitten tämän työstön jälkeen nimenomaan. Että silloin pitää kaikki robot irrottaa joka paikasta kyllä. Niin, ettei jää mihinkään. Joo, se on iso vaara siinä sitten. Että... Eikä tässähän tulee semmoista nestemäistä ja nestettä ja sitten sitä hioma-ainetta. Mutta tuollahan tulee sitten lastua ihan tuosta masiinasta. Että... Kyllä. Tuolla voi näyttää vielä sen hoonauksen jäljen, kato tuosta runkolinja kun hoonataan, niin tämmönen jälkihän siitä tulee silloin. No niin, eli tämä on V8 moottorista ja se on 6. Tämä on se irtopukki siitä ja sitten täältä löytyy lohko, mikä kyseinen osa kuuluu. Niin
Tää on tehty justiinsa tuolla äskeisellä koneella, niin nää on raaka pukit. 4 mm liian pieni ja näin päin. Ja sitten tehdään asennetaan paikalleen nää ja sitten aarporataan sille aarporalle ensiksi. Onks tää alumiini? Tää on alumiinia, joo. Onks tää rautaa? Tää on rautaa, tää on valurautalaukko, joo. Miten tämmöisessä, niin kuin, mitä riskejä tämmöisessä voi tulla, kun nämä materiaalit on niin kuin alumiinia? Ei siinä ole mitään, ne just nimenomaan pistävät tätä alumiinista, koska ne pelkää sitä teräspuhkia, mikä tässä on, että se menee poikki, eli se murtuu. Okay. Ja tämä tavallaan antaa myöten, tämä on pikkasen niin kuin joustavampi materiaali siellä, että okay. Sen takia ne niin kuin virityskäytössä nimenomaan, että... Joo, tekee noita. Joo, tämäkin on vissiin tuplaturbomoottoria. En tiedä, miten monta tuhatta hevosvoimaa on. Siellä niitä hevosvoimia on jossain piilossa. Siellä kesällä ne tulee sitten jostain esille. Se on joku muu video sitten se. Yleensä ne pyrkii poistumaan sieltä tonnasta, että se on jännä homma. Ja se huomaa, että kun ne poistuu, niin sehän ei liiku enää se. Joo, hei. Jos on tunnelu karannut, niin se ei enää mene. Onks Tonilla tietoa, missä nuo hevosvoimat on, mitkä tossa on? En mä tiedä. Mun hevosvoimat on jäi vesivehmaan lentokentällä yksikällä. Se on vähän niin kuin sähköskin, se on sinistä ja savua, että se kun lähtee, niin se ei toimi. Sitä yritetään välillä kaapia takaisin. Joo. Mitäs sitten, jos tapahtuukin silleen, että tapahtuu vahinko sylinterissä ja putkitus, tuli noista putkista mieleen, niin miten semmoinen niin kuin tapahtuu? No se tapahtuu samalla viisiin kuin poraaminen, eli tällä samalla koneella porataan se reikä vaan niin paljon isoksi, että siihen pystytään asentamaan putki sitten. Ja... Joo. Meillä on nyt yksi ylikoon mäntä tuossa, eikö näin tuossa lohkossa? Joo. Niin mitäs sitten monta ylikokoa sitä sit pystyy, niinku, monta kertaa sen pystyy niinku tekemään sen? No periaatteessa 1,5 mm on varmaan. Riippuu vähän. Ei pysty tällässä, ei pysty poraamaan tätä ylikokoa, ei pysty poraamaan niin paljon. Tästä, monta se, kertaa sen? Oliko se niinku kaksi kertaa pystyy ylikokoa ja sitten se nopea olemaan siitä? Niinku, okei, niin kuin se on alumiinilohko. Niin. Joo. Eli valurautalohkoihin, noihin saa esimerkiksi 1,5 mm mäntiä. Joo, ja sitten... Saa siihenkin mäntiin, mutta sitten tavallaan sit täytyy varmaan porata uudet ja putkittaa isomman, niin kuin porata se, että sä porat se lohko, niin sä putkitat sen paksummalle. Eli tavallaan, että sitten kun tulee se kerrat täyteen, niin sitten on vielä niin kuin vaihtoehtona putkittaa. Ja sitten voidaan lähteä uudestaan stanukoosta. Kyllä, kyllä. Ja se on sitten niin kuin onnistuu täällä, jos on kaikki muut tavallaan, että jos ei halua ostaa uutta lohkoa, niin sitten... Tai sitten jos on yksi mäntä vaan mennyt niin kuin silleen, että pitää yksi mäntä korjata, niin sitten ei tarvitse ostaa kaikki uutta, vaan pystyy justiinsa putkittaa sen yhden. Ja... Siis, eli ne mitä lohkoihin ja kansiin tulee, niin täältä kyllä sitten löytyy jonkin muista. Joo, ja alumiinikorjaus hitsaus täytyy mainostaa, että sitähän me tehdään myös sitten. Eli täyttöhommaa justiinsa. Joo, ja sitten hakeemia ja öljypohjia. Ja... Teettekö te imusarjoihin niin kuin, myös niin kuin korjauksia? Korjauksia tehdään, jos kauloista repeetään tai jostain imusarjat, niin hitsaillaan niitäkin. Mitäs pakosarjan laipat? Onko teillä semmoisia pakosarjan laippoja vai plaanaatteko te niitä pakosarjan laippoja? Joo, oikaisut tehdään, mutta ei rakenneta, siihen meillä ei. Niin, eli hiomishommat. Joo, oikaisut ja korjaukset on täällä tavallaan se spesiaalitaito niin sanotusti. Eli täällä on esimerkiksi nyt on tämmöinen poikien mersun sarja täällä. Roskiksessa. Ei se roskiksessa ihan ole, mutta... Kaveri ottaa roskiksessa. Täällä on tämä poikien mersun sarja. Tässä on tämmöinen, mitä ne mestarit on pystynyt tekemään ja... Teettekö te muuten noita kardaaneita? Tai... Tehdään. Elikkä tässä on tämmöinen Mercedeksen sarja, mikä on tuonne oikaisuun menossa. Ja... Siinä on aika ohut tää laippa itse asiassa. Nimenomaan. Sehän lähtee tätä meinasin just sanoa, että voi tehdä pikkasen paksummasta. Että sen verran, mitä mä taas 10 vuoden aikana oppinut virittämisestä, niin mulla on sanottu aina, että semmoinen niin pari senttiä sitä laippaa ja mielellään niin kuin yhtenäinen lappi, jos on vaan mahdollista. Niin... No tässä on ehkä jotain kutosen kone, niin on parempi, että se onkin 2 osasta, niin ne vähän niin kuin elää sitten itseksi. Ja niin, ettei lähde taivuttaa niin kuin tästä keskellä. Niin, että se on kuitenkin, tässä on aika moi putkihässäkkä,
En ole pitkän aikaa nähnyt tämmöistä tuossa. Elikkä noista kardaaneista, niin, mitä kaikkea te osaatte niinku kardaanille tehdä? Että, tai mitä te pystytte, niinku pystyttekö te niinku toteuttaa eri päitä eri kardaaneihin? Joo, niinku, joo. Elikkä, ja tasapainottaa niitä. Ja... Mikä tuossa on esimerkiksi irtopöytä tuossa? Otas, mistä sen näkyisi kaikista parhaiten? Irtopöytä ja tuossa on putki sitten. 3,5-tuumainen kardaanin putki ja tää liitellään. Elikkä jos mulla jos mä ostan uuden vaihelaatikon tohon ja otan sinne just noi, mitkä nyt päät sanot, mitkä tulee vaihelaatikkoon kiinni. No jokeksihan ne joke, sanoo. Ja joo. Sitten mulla on jokeista mulla on mitta, että tästä tän verran on perää, joo. Niin teillä onnistuu se sitten joo, kyllä, yhdistää. Kyllä, joo, kyllä saadaan tehty. Ja tasapainotus tapahtuu tuossa samalla koneella, missä kampiakseli, että... Elikkä se laitetaan tähän. Elikkä hitsaatte ne tuohon vai miten sorvissa tehdään hitsaus sitten. Joo. Elikkä näähän on puristesovitteisia. Ne täytyy vähän lämmittää ja sitten painetaan sisään tuosta. Sitten... Onko se silleen, että teillä on eri kokoisia niinku putkia vai onko silleen, niinku, että... Asiakkaan pitää tuoda putki vai onko teillä niinku putki siihen väliin? Meillä ei ole itsellä putkia, että asiakas tuo yleensä putken taas sitten. Tai sitten on paljon tehdään semmoisiakin Amerikan rautoihin, että siellä tehdään muutoksia, että lyhennetään sitä putkea ja käytetään se vanha oma putki siellä. Niin. Elikkä asiakas tuo osat ja te teette sitten työn siinä joo, niin kuin, kyllä, joo. Niillä osilla, mitä tänne tuodaan. No joo, jos on semmoisia muutostöitä, kyllä. Joo. Kyllä. Tämähän on kaikista parempia tehdä nämä, että kaikki on uutta, niin, niin se tasapaino. Niin, ja siellä on suorat putket ja vanhoista väliä tehdään, että siellä on tuolta Amerikan päästäkin, kun ne on tuonut niitä, niin niitä on rukilla nostettu sieltä aivan. Alhaalta, niin siellä on monttu tässä painautuma ja siitä pitäisi tehdä niin kartaani, mutta semmoisesta ei saa kartaania. Se, niin. Se kun on kasassa, vaikka sen oikaisee, tehdään yksi lähtö sillä, niin se kun on se monttu, niin se on... Niin. Se nitkahtaa se kartaan. Ja se materiaali sitten muuttuu niin paljon heikemmäksi siellä toisella puolella. Joo, siellä on jännitystä jää sinne. Joo. Niitä on joskus koitettu nuorena miehenä oikoon, mutta ei se on ihan turhan päivästä. Eli se on niin kuin ensimmäinen. Eli jos siellä on iso lommo, pieni lommohan nyt ei haittaa mitään, mutta jos siellä on iso lommo, niin koska tämä on kuitenkin semmoinen, että tämä perustuu siihen, että se on pyöreä tuo putki, niin. Se kestokin. No mutta sehän on lähtökohtaisesti ihan hyvä tietää, että... Että niin jos ajattelee, että kardaani jostain etsii osia, niin ensinnäkin se, että jos löytää sen osan, niin ei vielä tyydy siihen, vaan katsoo se, että se on oikeasti suora se putki. Ja sitten vasta lähtee niin työstää siitä eteenpäin. Joo, ei ota sitä... ainakin jos vanhoja putkia. Että näähän on nämä uudet putket, mitkä tulee, niin näähän on pyöreitä ja no suht kohta suoriakin. Että mutta noita yleensä, kun tehdään monesta eri auton osasta, no se niin on, joo, kyllä, sitten kyllä, että katsoo vähän minkälaisia ne on. Joo, että saatetaan yhdistää vuorttia ja... Niin. Vaikka mitä no siellä on Jukalla just viime videossa laitettiin video siitä, kun ne teki kardaanin, Pemarin ja Skylinein. Ja joo. Siinä taas sitten niin kuin Pemarin seinämä on niin kuin 1,5 millin seinämä kyllä, ja kyllä. Skylinein on 2 millin seinämä. Joo, niin kuin, että se kahdesta osasta tuli joo, se. Joo. Mut sitten nivel oli siinä keskellä. Ja... Joo, mä oon muutamia rakennellut semmosia ihan... Eli semmosia tuntuu, että kannattaako nyt edes tehdä. Mutta kaiken näköistä sitä joutuu. On, sitten. On. Ja kyllähän ne tekee, mutta se on sitten monta kertaa tulee sitten se että kun tehdään vanhoista osista ja vanhoista putkista, niin sitä moni sanoo, että eihän se mene kuin 1 tunti, kun se on valmis. Mutta todellisuudessa siinä voi mennä 3 tuntia, kun yhdistellään niitä palikoita. Ja sitten jos ne putkien seinämät ei käy keskenään, ne halkaisijat, niin sinne joudutaan sitten sorvaamaan vielä semmoisia väliholkkeja, millä ne yhdistetään. Joo. Okei. Okay. Niin, esimerkiksi tämä Mersu on semmoinen, mistä oli tämä pakosarja, niin tämähän on semmoinen, että tässä tehdään ja muista nyt miten päin nämä putket. Niin siinä on just kardaanin No joo, siinä tehdään muutoshommia, yhdistetään toisesta jotain päätä ja toisesta jotain ja en muista edes tarkkaan, että miten. Täällä on jo tämmöinen oma viritys jo nyt tällä hetkellä, että tämähän ei ole alkuperäinen. Joo. Ja tänne voi, saattaa olla ihan toimiva, mutta tässä kuuluu saa rättiniveltä tämän kahdella. Joo. Nyt se on tehty raudalla. Joo. Niin ei ehkä, ja tämä on vielä, nyt, tämä on moottorin vaihelaatikon pääsi kiinni, niin
sillä minkäänlaista joustoa. No se on haettu, se on haettu, että saa kytkinpommilla varaa niinku. Kykäpommilla rupeaa tapahtuu, kun siellä ei ole mikään, mikä joustaa. Niin joo, niin siellä joo. Vetari huutaa hoosiennaa. Onko noin, tuota, noin mikroauton kansia, noin, mitä tuossa on? Ei, jos siinä on Porschen kansia. Näin. Porschen kansia? Mähän tiedän Porscheista näköjään paljon. Mä katsotaan tämän mikroauton kansia. Nyt vain Porsche-miehet nyt päässyt yli. Mitä täällä tapahtuu? Hyvä niin. Joo. Onneksi mä saan itse leikata näitä. Tää tuolla ihan varmaa. Niin. Elikkä ne on tuohon tasohiantaan, niihin on venttiilityöt tehty. Tää on niinku Porschen kansi. Joo, se on ilmajäähdytteinen. Elikkä täällä on istukkapinnat koneistettu ja nyt me koneistetaan sitten nämä tasopinnat vielä tästä. Että... No niin. Tasot suoraksi, eli sitten ne on taas hyviä. Joo. Joo, ei ole ihan mikroauto. Joo, kiitoksia. Kiitoksia laitteiden esittelystä ja yleisö kiittää tästä mielenkiintoisesta vierailusta. Että nyt tuli paljon uutta tietoa. Ja mikäs meillä on seuraava vaihe nyt sitten tuon LS:n kanssa? Meillä on seuraava vaihe vähän männänrenkaiden viilausta. Ja... Tilataan pultit. No pultit mä laitan heti tuossa, kun mä lähden, niin mä laitan tilauksia. Ja sitten männänrenkaiden viilaukset ja sitten rupeaa laakereita tai kampiokseli paikalle ja laakerin mittauksia vähän, että ne on oikein välyksellä. Joo. Otetaan, eli kannet oli nyt, missä vaiheessa ne oli? Ne on niinku, siinä oli väärät ohjurinkumit oli, joo. Niin sit tarvii ottaa, että tulee oikeat ohjurinkumit ja ne joo. Alle ne prikat, joo. Kun tuli ne tuplavenajousiset, niin joo. Ne ei käy ne alkuperäiset sinne. Joo. Sit pääsee kannet kasaan, kun ne tulee. Mites niin ne prikat tuli mieleen, että pitäisikö ne koneistaa sinne niin oikein, tai silleen niin mitteen mukaan niin prikka? Eikä, kun ne on semmoiset, ihan ne on omat, ne ei ole niinku kaupasta prikkoja, vaan ne on niinku semmoisia niinku aluslevyjä, mitkä tulee venttiilijousen alle. Joo. Se ei hierä kanteen. Joo. Niin joo, tossa on ihan erilaisia, kun mä puhun aina, erilaisesta koneesta. Joo, kato, kun nyt on työntötankokone kyseessä. Niin, aivan. Kyllä. No, onneksi mä en rakenna sitä. Niin. Siitä tulisi varmaan tosi hyvä. Siitä tulisi tosi hyvä. Mä kuvaan, niin rakenna sinne. Niin. Joo, mutta kiitoksia. Selvä, okei. Moikka. Se oli sellainen käynti Lahden kansityöstä. Toivottavasti opit jotain uutta moottoreista. Ja jos tulee jotain kysymyksiä, laita kommentteihin. Ja kiitos, kun katsoit videon tähän asti. Ja se on seuraava video. Hei hei! Moi! Y'all see me flying, never drop down, smoking high, am I not round, no denying what I got now, keep an eye on